No niin, se on Jon Ulox. Täällä taas ja edelleen mulla on uuden videopari. Ja mä tein äsken esti-video. Mutta en tiedä milloin julkaisen sen. No vitsi. Niin, en tiedä milloin julkaisen sen mitä on. Et niin. Mä en tiedä, laitaks ton lauluvideon suoraan vaan YouTubeen ilman introa. Mä en löydä hyvää editoria tolle uudelle koneelle, mitä tuli eilen. Eli nyt on yö ja sanon eilen. Koska nyt on perjantai 10. päivä. Hyvä viikonloppua kaikille. Jep. Joo. Se on siinä syy, miksi noin ketju tavallaan teidän mukaan. Et mä olisin kuristunut. Niin se oli sen takia, koska se oli liian pieni. Mut nyt on vähän isompi ketju. Et nyt ei enää kuristu. Tällä kertaa mä muistin äiti ottaa toi raahaustelkkari. Koska mä en tarvi sitä, koska täällä on oma telkkari, niin jep, mä olen täällä muutama viikonloppu, en tiedä milloin menen taas sitten tonne äitille, niin jep, huomenna ehkä moderaattori, jos se äijä ei soita mulle. Jos soittaa, niin sit se menee milloin se live. En tiedä. Mä en halus, et se ei soittais ollenkaan. Jättäis mut rauhaa kokonaan. Lopettais se ahdistelu. Mut joo. No, mä en tule enää vastaamaan hänelle, koska ei kiinnosta se jutut. Eikä muutenkaan kiinnostoi mitä tuntemattomia ihmisen jutut. Koska mä en vastaa sille ikinä. Mä en vastaa tuntemattomille ihmisille ikinä. En ole koskaan vastannut. Jos joku soittaa esimerkiksi, jos numero näkyy, niin mä lyön siltiin luurin korvaa. Mä olen aina tehnyt niin ja tulen jatkossa tekemään. Miten se äijä voi tietää, että mä just silloin striimaan, kun se soittaa. Miten se äijä voi tietää? Mitä juuri silloin soittaa, kun live katkee? Ketuttaa tollanen ihminen. En tiedä. Mitä sitä vaivaa? Hans mielisairaalaa. Sun päästä sekaisin sen koko jätkä. Musta tuntuu, että se haluaa
jotain pahaa minusta. Niin. No ei, se ei aina jätä mut rauhaa, jos ei soita. Ei soita se. En vastaa hänelle yhtään mitään. Mut toi on ihan hyvä läppäri, kun haluaa ostaa käyttää siinä, niin on best. Ja osais ladata joku editori, niin että vois tällä iällä kuvailemaan sitten uimisvideoita ja jotain muuta vastaavaa. Joo. Tykätkää, tilatkaa, kommentoida, se on moikkaa!